vitusti olisi kaiken näköistä tekemistä. Mutta miten ne käytännössä onnistuu, niitä me ei aina tiedetä. Otetaan tosta vähän suhvetta. Laitoin kahvia nimittäin tippumaan ja tosta noin. Oho, meinas tulla vähän yli. Missä mun avaimet menee? On ne tuolla, siellä missä pitääkin. Otetaan kahvi mukaan. Kahvi mukaan. Korruptio muki menoksi. Ai ai. Katsotaan vielä, että mä olen varmasti täällä. Vittu, voiko tää olla totta? Kyllä se vaan jumalauta voi olla totta, että vittu ei oo niinku... kahvikupin mentävää vittu alustaa tossa helposti. Oho. Pientä siivousta tässä harjoitan. Siivoan paikkoja. Tähänkin pitäisi saada oikeasti joku vittu käsiteline. Pääs tänne. Täältä löytyy onniautuus. Tässä on ihana lämpö. Minkä saan juuri siitä. Ai ai. Kahvetta. Tässä on nyt kuulkaa semmonen juttu, että mun pitäisi löytää jostain muutama pari lisää tänne kämppään. Vittu kun mä en nyt en tiedä oikein, että mun pitäisi löytää yksi johto, saatana. Yksi vitun johto pitäisi löytää. Hetkinen, miksi tossa on vapaita noin vitosta? Mihin tää menee? Mihinköhän tää muuten menee? Tossa on yksi kytketty. Minne se on vittu kytketty? Siihen on kytketty ilmeisesti on tonne puhelin tuolla. Noin tulee tuolta puhelinkeskukselta. On puhelinkeskukselta. Voi vittu. Koskahan tää ei näitä vittu. No, jos 10 vuodessa sais kuntoon, niin hyvä olisi. Tuohon pitää muuten järjestää nippuside, ettei se vedä näitä. Tässä menee netti muuten tämän kämpän osalta eteenpäin tuossa. Vittu, ei ole vapaita pareja ylös, niinkö? Voiko tää niinku vittu olla totta, hä? Siis nää menee yläkertaan, nää. Ja vittu, näyttäisi olevan niinku kaikki käytös. Toi menee luultavasti alakertaan, tää. Siis vaan luultavasti. Ihan varmahan mä en voi olla. Näistäkään mä en tiedä. Täällä olisi vapaita pareja. Tuollahan on yksi koko johtovapaa. Mihin vittuun tää muuten menee? Onkohan tää se alakerta? Vittu, tää on varmaan vittu kakkostudio. Koska mä muistan, että sinne meni yksi tyhjä johto. Ja sitten on yksi johto, mistä tulee saatana noi... Mihin nää muuten menee? Siellä on videobaaluni. Onks tuollakin videobaaluni? Nää on jotain videojuttuja. Vittu, voisko siinä olla pannuhuoneen valvonta? Ei saatana. Ei näistä vittu ota kukaan, kuulkaa senään selvää. Nää on vaan niinku aina etittävä, mistä ne tulee. Kun olisi ollut kunnollisia dokumentointilaitteita, niin se olisi ollut ihan mukava juttu. Mennään katsoa, mitä tänne kuuluu. Voi ku ihana luttana. Luttana. Mennään tsiikaa, mitä tänne kuuluu. Ei tänne varmaan kyllä mitään kuulu. Oi, oi, oi.
Katsotaas muuten huvikin, miten tää on mahdollista, että joku saatana X-Payn aikainen ohjelma toimii perkele seiskassa. Tekisi joku mieli asentaa tää ja katsoa, että kuinka vitun tillin tallin tällaisella vanhalla versiolla saa seiskan, kun jos nyt arvata saattaa, niin Microsoft on kuitenkin hieronnut nää just silleen, että jotkut ohjelmat toimii, mutta ne ei toimi tietenkään oikein. Vaihdetaan just jotain tiettyjä rekisteripaikkoja ja sopivasti keskenään, niin sillähän nämä saa sotkettua. Oho. Mulla on ensi viikolla mielenkiintoinen testi tulossa, saa nähdä kerkeenkö mä testaamaan. Mulla olisi tarkoitus testata enpä sanokkaan. Siitä tulee sit video. Mä haluun testata tämän asian, miten se toimii. Mä luulen, että nämä monet muutkin haluaisi tällaista testata, mutta ne ei vaan kehtaa. Eli mitä me nyt testataan, niin kai se sitten joskus selviää. Joo, mä teen tässä tällaisen testiuppauksen. Mulla on nyt täällä tällainen. Tässä on muuten mun kotikone. Tää on ihan tämmönen Dual Core -laatulaite. Vääntöä riittää koko kylälle. Hiljainen, voi nukkua tossa yläpuolella. Ei häiritte niinku yöunia millään tavalla tollanen kone, vaikka se siinä varettais vaikka mitä saatanan kivaa viihdettä ja näin. Mut tää nurkka muuten on sitten myöskin niinku, tää on niinku tällainen. Tässä pystytään tekemään myöskin ohjelmaa, että tosta vaan saatana hedaria päähän ja striimit käyntiin, niin homma menee. Mut tää on mun kotistudio. Oikee kotistudio. Tässä on tarkoitus laajentaa sen verran, että tulee kolme eri kameralähdettä, mutta siihen se sitten, ja sitten ei ole edes tahdistettu, mutta siihen se sitten perustuu, että tällaisella testillä tehdään. Ja sitten jos me ruvetaan tekemään niitä sellaisia ohjelmia, tiedättehän te, juontaja, sitten on sohva ja sitten joku paukapää siihen istumaan. Mitä idiootimpi, niin aina parempi ohjelma tulee. Eli suoraan jostain Hattelmalasta istumaan joku, keksitään sille joku vitu hyvä titteli ja tälleen. Sille voisi laittaa kans tosta hedarit päähän näin. Niin jumalauta, ohjelmaformaatti olisi taattu. Ei tarvitsisi kuin yleiskuva, naama 1, naama 2 ja yleiskuva. Vittu, kolmella kameralla pärjää. Sen kerkeen tekee itsekin, tonne voi vaikka jonkun jalkakytkimen laittaa. Joo, nyt jatketaan, kuulkaa säätöjä, saatana.